Yhteen. Hei, pyydä mitäs teet? Mä juon tätä maitoa. Tää voit jäädä tuossa kasvimaan kääntämisessä osankin semmosen vankkurin silleen. Joo. Tää voi kyntää sinne. Kyntäkoneen ja sulla puskemaan vängystä pajaa ja vankkurin edessä. Sulla töihin. Joo. Rouva mennessä vielä ulos. Olen. Mulla on polttopöytä. Mulla on rauka. No niin, mikäs tänne? Mitä? No joo, sit se nyt on toi... Sitten täältä päästä taas sinne. Joo. Nyt se makaa. Sanotaanko meidän pingistä? Pingissä nauttaa. Mä menen kävelylle, kuka lähtee mukaan. Onko ne samaan aikaan nää pingissä? Kävely ja pingissä. Tekis mä mennä kummallekin, mutta... Niin. Lähden ensin kävelylle. Mä oot sitten, ettei kärkeä pingistä pelaa. No olipa tää erityistä. Mikä? Vaikka letski tuli päivää ei oo ollut. Tämmöstä päivää ei oo ollut koko korona-aikana. Siis mimmosta? Sosi spontaani vierailuja. Niin. Niin kun istutaan ulkona. Niin. Tai ylipäätänsä, että istutaan niinku muuten kuin ruudun ääressä.
Keskustellaan muuten kuin ruudun ääressä.